Tervetuloa meidän dissidentin pariin jälleen. Viime jaksoissa ollaan monenmoisesta asiasta keskusteltu ja tällä kertaa keskustelemme Pau, sinun pitkästä poliittisesta urasta ja tulevastakin. Olet kirjoittanut tuommoisen yhteinen vuosisatamme nimisen kirjan. Minulla ei vielä vuosisata ole lähelläkään näköpiirissä ja eikä ole ikäkään niin paljon mitä sinulla on poliittista uraa, mutta kerrotko vähän, mitä tuossa kirjoitat? No tämähän on boomerin kirja nuorelle sukupolvelle. Ja tämä yhteinen vuosisatahan tarkoittaa sitä, että minulla on nyt 3/4 vuosisadasta elämää takana päin. Minun isäni eli yli 100-vuotiaaksi. Niin että jos minulla olisi mahdollisuus elää yhtä pitkään, niin 1/4 olisi vielä jäljellä. Mutta ihmiset ovat erilaisia, kukaan ei tiedä milloin meidän päivämme ovat luetut. Mutta sinä olet nuorena ihmisenä vielä pitkään mukana kaikessa toiminnassa. Meillä on tätä yhteistä vuosisataa joka tapauksessa aika paljon jäljellä. Minä olen tässä kirjassa halunnut tuoda esille omat kokemukseni, elämän kokemukset ja ajatukseni itse asiassa yli 50 vuoden ajalta. Mutta katse on tulevaisuuteen. Yritän tämän kirjan avulla auttaa nuoria löytämään kestävää tulevaisuutta elämälleen ja myös yhteiskunnalliselle toiminnalleen. Niin, sä oot vuosien varrella aika monta tämmöistä politiikan korkeakoulua järjestänyt nuorisolle. Siinä on puolue poliittisesti eri laidoilta ollut väkeä matkassa ja pyrkinyt herättämään sitä yhteiskunnallista kiinnostusta ja aktiivisuutta kansalaisuudessa ja muuten muun muassa Eurooppa-politiikan ja ulko- ja turvallisuuspolitiikan kautta. Onko sinulla jotakin, silloin kun tulit politiikkaan, niin onko jotakin sellaisia ajatuksia, että missä olisit toivonut, että olisit saanut ohjeistusta tai jotakin isällisiä neuvoja? Kyllä kai niitä ohjeita tuli ja monia otin varteenkin. Minulla oli se onni, että minä olin toiminut aktiivisesti nuorisoseurassa ja sen takia oli kehittynyt esiintymistaitoja ja myöskin oli harjoitettu opintokerhotoimintaa ja muuta, joka antoi hyvän pohjan sitten toiminnalle. Minähän olen vuosien varrella kirjoittanut aika paljon kirjoja, myöskin Euroopan parlamentin jäsenenä ahkeroin. Minähän kirjoitin muun muassa tällaisen kirjan Ansa, James Goldsmithin kirjan. Tämä ilmestyi jo vuonna 1995 heti, kun olin tullut Euroopan parlamentin jäseneksi. Tämä James Goldsmith oli miljardööri, rikastunut elintarviketeollisuudella ja metsäteollisuudella. Hän oli Britannian ylähuoneen jäsen, mutta edusti Ranskaa Euroopan parlamentissa. Oli kansakuntien Eurooppa-ryhmän puheenjohtaja, joka puolusti sellaista unionia, joka perustuu itsenäisten kansakuntien yhteistyölle. No, tämä Goldsmithin ajattelu oli minua kovasti viehättänyt sen takia, että hän puhui kolmesta ansasta, johon ihmiskunta oli ajautunut. Ne olivat tehomaatalous, maailmanlaajuinen vapaa kauppa ja ydinvoima. Ja nämä ajatukset olivat hyvin lähellä siitä, mitä minäkin ajattelin. Muuten kun sitten kirjoitin tämän yhteinen vuosisatamme kirjan, niin saatoin vähän tukeutua tähän, nimittäin tämä Mariana Mazzucato, jonka ajatuksia tässä uudessa kirjassa käsittelen, edusti myöskin samankaltaista ajattelua, että tämä maailmanlaajuinen vapaa kauppa oli ongelmallinen. Globalisaatio oli tuottanut ongelmia, juuri sellaisia ongelmia, mistä 90-luvulla James Goldsmith oli kirjoittanut. Toinen siinä alkuvaiheessa kirjoittamani kirja oli Pan-Eurooppa ja uusi idealismi. Tämä ilmestyi vuonna 1997. Tämä Richard Kuudenhove-Kalergi
perusti aikanaan Pan-Eurooppa-liikkeen. Mikä se semmoinen oli? Se oli 20-luvulla perustettu järjestö, joka pyrki ensimmäisen maailmansodan jälkeen saamaan aikaan yhteistyötä eurooppalaisten valtioiden kesken. Silloinhan monikansalliset imperiumit olivat hajonneet. Oli paljon uusia kansallisvaltioita ja niiden välille haluttiin rakentaa yhteistyötä. Ja Kuudenhoive-Kalergin ohjelma oli nimenomaan sellainen, että ei pidä yrittää rakentaa liittovaltiota, vaan pitää olla itsenäisten valtioiden liitto. Ja siihen aikaan muuten hän katsoi, että Britannia ei kuulunut Eurooppaan, koska sillä oli merentakaiset siirtomaat. Venäjä oli siirtynyt sosialismin kautta, luopunut demokratiasta, se ei voinut olla mukana, Neuvostoliitto siis. Ja sitten Turkki ei siinä vaiheessa ollut eurooppalainen maa. Mutta kun Kemal Atatürk teki Turkissa länsimaisia uudistuksia, niin hän toivotti sitten myöskin Turkin tähän pan-eurooppalaiseen yhteistyöhön mukaan. Suomalaisetkin olivat tässä muuten mukana. Mutta tämä uusi idealismi, hänen filosofiansa myöskin minua kovasti puhutteli. Nimittäin hänellä oli sellainen ajatus, että kauneus on yleinen prinsiippi maailman kaikkeudessa. Ja hän kirjoitti, että kaikki maailmassa mikrokosmoksesta linnunratajärjestelmiin saakka oli kauniisti järjestetty. Ja hän kirjoitti, että tämä kauneuden periaate koski myöskin ihmisiä, että ihmisillä oli sisäinen tarve pyrkiä kauneuteen, käyttäytymään hyvin, kehittämään itseään, sivistämään itseään. Tämä kauneuden periaate oli myöskin ihmisten toimintaa ja elämää ohjaava periaate. Tämän tyyppiset kirjat aika paljon vaikuttivat minun ajatteluuni silloin 90-luvulla ja toimintaan myöskin. Tämä kirjojen kirjoittaminen oli semmoinen sivuharrastus. Minähän myöskin kirjoitin sitten Euroopan parlamentin jäsenenä kirjan ulko- ja turvallisuuspolitiikasta. Suomen puolueettomuus uudessa Euroopassa, joka oli sitten opinnäytteenä siihen, että hain dosentuuria Lapin yliopistosta ja myöskin sellaisen dosentuurin sain. Aika monipuolista kirjallista tuotantoa oli. Muuten kaikki nämä kirjat ovat luettavissa minun kotisivuni kirja-arkistosta ja pari kirjaa ovat vielä ostettavissakin Pohjanrannan verkkokaupasta. Jos yhtä saisit suositella yhtä ainoa kirjaa omista teoksistasi, mikä se olisi, mikä kannattaisi ensimmäisenä lukea? No, minä olen lukenut jo ne kaikki, mutta että jos ihan ensimmäisenä lukisi. No, suosittelisin kyllä luettavaksi Suomen linja-nimisen kirjan vuodelta 2014. Se ei ole ollenkaan ensimmäinen. Ensimmäisen kirjanihan minä kirjoitin vuonna 1971. Ja sen nimi oli Köyhän asialla. Sitten tuli On muutoksen aika, joka oli erittäin tärkeä aika kirjan aikanaan. Mutta sitten tämä 2014 Suomen linja pitää sisällään koko sen ajan, kun olen ollut mukana toiminnassa sekä ulkopolitiikan että sisäpolitiikan. Ja siitä pääsee kyllä hyvin perille siitä, mikä on ollut Suomen historiassa olennaista ja mikä on myöskin tulevaisuuden kannalta olennaista. Tämä yhteinen vuosisatamme kirja on myöskin monella tapaa antoisa. Sehän valmistui noin 2 vuotta sitten ja minun tarkoitukseni oli sitten ryhtyä matkasaarnaajaksi ja kulkemaan ympäri Suomea tätä kirjaa markkinoimassa, mutta minä loukkasin jalkani. Nilkka murtui ja en tuoreeltaan siihen työhön päässyt käsiksi. Olen sitten myöhemmin yrittänyt tätä levittää ja erityisesti olen koittanut saada tämän nuorten käsiin niin, että sekä opiskelijajärjestön että nuorisojärjestön hallitusten jäsenille olen tätä lahjoittanut ja olinpa nuorten liittokokouksessa viime kesänä tätä ilmaiseksi jakamassa tuolla Torniossa. Yleensä olen pyrkinyt kirjoja myymään, mutta välillä
olen myöskin niitä ilmaiseksi jakanut. Ja kuten sanottu, kaikki kirjat ovat ilmaiseksi luettavissa tuolta kotisivuni kirja-arkistosta. Mä kirjojen kirjoittaminen on ollut tärkeä harrastus ja samalla olen pyrkinyt kirjoja kirjoittamalla vaikuttamaan asioihin, virittämään keskustelua tärkeistä asioista. Mikä sinun mielestäsi on paras näistä kirjoista, jotka olen kirjoittanut? Vaikea kysymys, että monissa kirjoissa minun mielestä on mielenkiintoista se, että käytät monesti hyvin niin kuin erikoisia lähteitä niissä, että mihin en ole itse aiemmin tutustunut, mutta kyllä sanoisin, että semmoiset vahvat aatepoliittiset teokset, että varmaan Muutoksen aika voisi olla sellainen, mikä on itselle kaikista läheisin. Kyllä. Mutta hyviä kirjoja monet näistä ja mielenkiintoista nimenomaan näistä ansasta ja muustakin lukea, että oot niin kuin perehtynyt moneen muuhunkin asiaan kuin politiikkaan. Kyllä. No ehkä me mainostauon jälkeen vähän tarkemmin katsomme tätä yhteinen vuosisatamme kirjaa ja sen pohjalta keskustellaan. Keskustellaan lisää sitten talousasioista muun muassa. Kyllä. Tervetuloa seuraamaan Dissidenttiä mainostauon jälkeen. Ennen taukoa keskustelimme Paavo Väyrysen kanssa yhteisestä vuosisadasta, johon minulla on vielä matkaa ja Paavollakin on vielä. Olet vielä nuori mies kuitenkin. Kerroit siinä ennen mainostaukoa tuosta teoksesta Ansa ja mainitsit, että kolme ansaa olisivat tehomaatalous ja ydinvoima ja sitten maailmanlaajuinen vapaakauppa. Ja tässä uusimmassa teoksessahan aika paljon globalisaation merkitystä ja ilmiöitä käsittelet myös. Mikä sinun mielestä kuitenkin on suurin haaste nyt tällä hetkellä? Onko se edelleen globalisaatio vai tehomaatalous näistä kolmesta? Ne ovat niin erilaisia, mutta kyllähän tämä globalisaatio on synnyttänyt valtavia ongelmia, joihin pitäisi tarttua. Ja siitähän Mariana Mazzucato on kirjoittanut teoksessaan Arvo, joka on myöskin suomeksi ilmestynyt. Hän on todennut, että tämä maailmanlaajuinen vapaakauppa on johtanut valtaviin tulo- ja varallisuuseroihin, joihin pitäisi jollakin tavalla puuttua. Ja tässä hän siis totesi, että se mitä James Goldsmith 90-luvulla oli ennustanut, oli käytännössä toteutunut. Tämä Mariana Mazzucaton kirja on siinä mielessä mielenkiintoinen, että hän käy taloushistorian ja talousteorian kannalta läpi sitä, millä tavalla arvo taloudessa on muuttunut, mitä on pidetty tuottavana ja arvokkaana toimintana. Ja tässä suhteessa tapahtui aikamoinen käänne 90-luvulla, jolloin rahoitussektori ryhdyttiin kansainvälisessä käytännössä lukemaan osaksi tuotannollista toimintaa. Ja tämähän on johtanut siihen, että rahoitussektori, joka alun perin on palvellut tuotannollista toimintaa, niin siitä onkin tullut toiminta, jota nyt suositaan ja edistetään, koska se mukaan lisää arvoa, tuottaa uutta arvoa. Sitten mielenkiintoista on tässä Mazzucaton kirjassa myös se, että hän arvostelee sitä, että julkinen sektori on laskettu ulkopuolelle. Ja sen takia julkisen sektorin merkitystä aliarvioidaan. Ja toisaalta kotitaloustyö on tämän kansantalouden tilinpidon ulkopuolella. Ja tämä myös vääristää tilannetta. Meilläkin käydään koko ajan keskustelua siitä, kuinka kotiäidit pitäisi saada työelämään. No sillä tavalla kyllä kansantulo kasvaa, mutta sitten tarvitaan lasten päivähoitopalveluja. Ja sitä julkisen sektorin toimintaa taas ei lasketa kansantuloon. Että siinä on yksi tällainen vääristymän aihe. Tämä Mazzucato hyvin ajatuksia herättävällä tavalla käsittelee tätä meidän talouselämää. Toinen sellainen henkilö, johon törmäsin tätä kirjaa kirjoittaessani,
on Yuval Noah Harari, joka on kirjoittanut teokset Sapiens ja Homo Deus, ihmisen lyhyt historia. Hän on taas kirjoittanut asioita, jotka ovat kun aatteellisessa mielessä ja arvomaailmaa ajatellen tärkeitä. Hän on arvostellut sitä, että kaikki pyritään nykyään digitalisoimaan. Jopa elämä ja ihmisen toiminta pyritään digitalisoimaan. Hän puhuu dataismista ja maalailee kauhukuvia, millä tavalla tulevaisuudessa voidaan ruveta manipuloimaan ihmisiä ja elämää tämän digitalisaation myötä. Tässähän myöskin arvostelee sitä, että nyt pyritään digitalisaation edistämiseksi yhteiskuntia muokkaamaan tavalla, joka ei vastaa alkuperäisiä tarpeita. Tästä esimerkkinä on taksiuudistus Suomen päätöksenteossa. Taksiuudistuksen ideanahan oli se, että pitää muuttaa järjestelmä niin, että se on helppo digitalisoida. Ja meillä oli erittäin hyvin toimiva taksijärjestelmä, joka oli kehitetty niin kuin yhteiskunnan ja ihmisten tarpeita ajatellen. Sitten piti se muuttaa, että olisi helpompi tilata takseja, että olisi helpompi digitalisoida se liikenne. Tämä on esimerkki siitä, kuinka pieleen voi mennä. Nyt pitäisi koko ajan miettiä sitä, mikä on yhteiskunnan ja ihmisten kannalta hyvää ja oikein, eikä lähteä miettimään asioita tämän digitalisaation näkökulmasta. Tämä on aika pelottava näköala, jonka tämä Harari avaa. Tässä kirjassa selostan näiden ajatuksia ja joudun toteamaan, että olen samaa mieltä, että se arvomaailma, mitä Harari puolustaa, niin on oikea. Ja toisaalta Matsukaaton ajatukset talouspolitiikan suhteen ovat oikeaan osuneita. Joo, se on mielenkiintoinen, mitä olet kuvannut sen arvon määrittämisen kehittymisen tuossa kirjassa, että miten se on, kuinka arvotetaan työtä ja missä se tehty työ on ja miten taas palvelut, että se BKT:n mittaaminen nykyisillä määritelmillä, niin se vääristää varsinkin Suomen kaltaisen hyvinvointivaltion osalta, että se julkinen sektori on meillä erityisen vahva. Ja taas jos miettii, että perinteisesti meillä hyvin pitkään lapsia hoidetaan kotona, niin se, että siinä ehkä se kannustaa enemmän, jos miettii BKT-valossa siihen, että laitettaisiin lapset päivähoitoon. Kyllä, juuri näin. Tässä yhteinen vuosisatamme kirjassahan on käsitelty siis yli 50 vuoden ajalta tapahtunutta kehitystä. Kyllä ne niin kuin kestävät asiat ovat aika varhaisessa vaiheessa jo tulleet esille. Minähän kirjoitin siis kirjani On muutoksen aika vuonna 1974 ja pari vuotta sen jälkeen, kun Rooman klubin raportti oli julkaistu. Kyllä se perusajattelu kestävästä kehityksestä on edelleen sama, mutta tässä välillä on tullut sitten häiriötekijöitä. Ajatuksia on lähdetty viemään monin tavoin vinoon, osittain sen takia, että tämä tapa laskea arvoa yhteiskunnassa on väärä ja myöskin arvomaailma on muuttunut niin kuin vähemmän kestäväksi. Jos ajatellaan tämä ilmasto- ja ympäristöpolitiikkaa, jota nyt toteutetaan, niin kyllähän se on myöskin näistä syistä aika paljolti johtuvaa. Lasketaan väärällä tavalla sitä, mikä on oikein ja hyvää ihmisille. Kyllä, ja sitten tähän lisätään vielä tämä datausko tai dataismi, että nyt on mennyt aika pitkälle digitalisaatio. Ja tietenkin toisaalta siitä on paljon hyötyä meille ihmisille nyt korona-aikana varsinkin, että ollaan voitu kokouksia ja työpalavereita ja muuten hoitaa etänä. Mutta siinä vaiheessa, kun digitalisaatiosta tulee isäntä, niin silloin se ihmisen kehitystarve varmaan kärsii jonkin verran. Ja aika monet tämmöiset tulevaisuustutkijat on sitä sanonut, että sen sijaan, että tietenkin nyt on hyvä alkaa koodariksi opiskelemaan, että on varmasti töitä, mutta tulevaisuudessa kaikista
niin kuin suurin asia, mitä voi opiskella, on filosofia ja semmoiset humanistiset asiat, että niille tulee erityistä tarvetta, mitä enemmän digitalisaatiota on. Yksi asia, jossa on menty selvästi vinoon, on se, että kouluopetuksessa on luovuttu niin sanotusta kaunokirjoituksesta. Ei opeteta enää lapsia kirjoittamaan käsin. Ja tämä on myöskin tätä dataismia, että pitää kaikki muuttaa digitaaliseen muotoon ja pitää olla digitaalisia merkkejä. Käsiala on kuitenkin ihmisen tapa ilmaista itseään. Ja minun mielestäni kyllä pitäisi palata siihen, että edelleen käsikirjoitusta opetettaisiin ja käsin kirjoitettaisiin. Hyvin monessa maassa on se säilytetty, mutta Suomi on tässäkin suhteessa mennyt pieleen. Ennen oli parempi kyllä, ja onhan se aivoillekin parempaa, että pystyy myös käsin tekemään samalla jotain, että lisää sitä aivojen kehittymistäkin. Että onneksi sentään tekstausta vielä on kouluissakin opetuslistalla. Kyllä. Joo, tämä käsikirjoitus tai kaunokirjoituksesta luopuminen on kyllä aivan ilmeinen virhe. Mm. Mutta paljon muutakin näkee ympärillään, kun alkaa kriittisin silmin katsella. Ja nyt pitäisi keskustella näistä tulevaisuuden ilmiöistä. Sanotaan, että nyt on meneillään uusi teollinen vallankumous. Sitä pitäisi ohjata, eikä päästää kaikkia tapahtumaan sellaisten arvojen pohjalta, jotka loppujen lopuksi eivät ole kestäviä. No minä tässä kirjassani hyvin komeasti lopetan ajatukseni Kalevalan sanoihin, loppusanoihin, jolla evästän nuorisoa tällä tavalla. Laulun tiiän, ehk en laula, oksat karsin, tien osoitin, nuorisolle nousevalle, kansalle kasuavalle. Siitä sinne tie menevi, rata uusi urkenevi, paremmille laulajille, taitavammille runoille, nuorisossa nousevassa, kansassa kasuavassa. Kirjoitan tähän, että olen omalta osaltani karsinut oksia ja osoittanut tietä. Ja kannustan nousevaa nuorisoa tarttumaan tähän haasteeseen. Kyllä, kannustamme yhdessä kyllä nuorisoa rohkeasti. Ja tähän meidän on oikeastaan hyvä päättää tämän viikkoinen ohjelmamme. Kiitoksia oikein paljon katsojille. Kiitos.